Musta piti tulla kirjailija. Kaikki kirjailijat on juoppoja. Fantastista. Mistä nyt on kyse? Inkeri on kaivannut kukkapenkin. Ei vaan hauta. Kissaheikko. Kaikki haluaa tappaa miehensä. Olen mäkin tappanut kaikki 5 aviomiestäni. Mennäänkö nyt poliisille? Pitää selvittää yksi asia ensin. Nopea vessatauko ja sitten jatketaan. Kossua! Jäillä tarjoilija! Pillimehu! Tapiolla oli diabetes. Se on eutanasia. Sekin on laitonta, Sylvi. Jos saan tilkankin viinaa, mutta katoo kaikki estot. Nyt mulla on sitten tippuri. Oi jumalauta. Tää on todennäköisesti mun elämäni tärkein reissu. Mun pitää tietää, kuka mä olin. Ja kuka mä haluun olla. Oltaisiko me oltu onnellisia? Päivää. Hauska tavata. Fantastista. Sinun mä nauttisin nyt. Jäät kiinni kuitenkin. Mut täytyy päästä kirkkoon, että tämä paha olo lähtee. Siihen tarvitaan krematorio. Tämä on viimeinen kerta, kun mä lähden teidän kanssa yhtään mihinkään.